hyvä kävelyllä täällä aika lähellä mökkiä. Ja tässä on ihana varjoisa paikka tuolla, missä ei ole varjoa, on aika kuuma. Tässä on pieni silta ja tuolla sillan kummallakin puolella virtaa pieni puro. Nyt mä lähden tästä eteenpäin. Mä näytän teille, tuolla on linnunpönttö. En tiedä, onko siellä kukaan kotona. Voi olla, että linnut on jo pesineet ja poikaset on lähteneet eteenpäin. Mä löysin täältä tällaisen nykyaikaisen heinäpellon. Nyt meidän täytyy toimia aika nopeasti, koska täällä on ihan hirveä määrä paarmoja. Ja paarmat puree. Kai näitäkin voi paaleiksi sanoa, mutta nämä on tällaisissa valkoisissa pusseissa nämä heinät. Ja sisällä on semmoista säilöheinää, joka on käsitelty sillä tavalla, että se säilyy paremmin. Ja huomaa, että tuolta on heinä tehty. Tässä on viljelty heinäpelto. Tuossa on varmaan pilalle mennyt viimevuotinen. Se on jätetty, heinäpaali on jätetty tuohon tien reunaan. Tuolla oli aikaisemmin oli sellaisia heinäpeltoja, joista selvästi näki, että ne on laitettu jo uudestaan. Että voi olla, että sieltä tulee jo toinen sato tänä vuonna. Nyt me ollaan kävelty jo ehkä 4 kilometriä ja ei olla vielä lähelläkään sitä järven toista päätä. Täällä on aika kuuma ja jos mä pysähdyn hetkeksikin, niin noi paarmat ja erilaiset ötökät hyökkää mun kimppuun. Se on parempi kävellä koko ajan rauhallisesti eteenpäin. Tuolla näkyy juurakkoja. Siinä kun on tie rakennettu, niin tuonne, tää on tällaista hiekkamaata, tuolla oli hiekkakuoppa vähän matkan päässä, josta sitten, jos hiekkaa tarvitaan, niin sitä hiekkaa käydään hakemassa. Nyt mennään vähän enemmän tällaiseen varjosaan paikkaan ja täällä on kiviä, puita, kuusia. Tuossa on yksi pihla ja iso mänty. Ja toisella puolella myös on mäntyjä ja kuusia. Mänty- ja kuusimetsää, puhutaan yhdessä havumetsää. Siellä on sammalta kivien päällä. Me käytiin aina lapsena syksysin mustikka- tai puolukkametsässä. Tunnetko tämän? Täällä on kissan kello. Täällä kiven päällä on saniaisia. Ja tämä sammal, onkohan se rahkasammalta? Tässä päällä ainakin on rahkasammalta ja tää on ehkä karhunsammalta. Täällä on vähän myöskin jäkälää. Se on. Ja tuolla on yksi kääpä. Pikkusia kuusentaimia tuossa. Pitää mennä oikein lähemmäs katsoon. En näe ainakaan nyt vielä, mutta se näyttäisi täältä kaukaa katsottuna kauralta. Ja tuolla puiden lomassa pilkottaa järvi. Ja sitten kun mä käännän tämän kameran tänne toiselle puolelle, niin tuolla noiden peltojen takana, niin siellä on hyvä mustikkametsä.
puolukkametsä, sienimetsä. Sieltä voi hakea monenlaista metsän herkkua syötäväksi. Tää on ihan heinäpelto ja näyttää aika villiltä. Tuossa on koiran putkea ja sitten siellä on päivän kakkaroita ja ihan tuollaista heinää. Aika paljon perhosia mä olen nähnyt tänään. Voi olla, että jos löytyy joku oikein kaunis perhonen, niin mä voin ikuistaa sen teille. Tässä on vanha lato. Se on vielä ihan pystyssä. En tiedä, onko se käytössä. Mutta heinälato se on ollut ainakin aikaisemmin historiassa. Ja nyt mennään. Tässä on aika iso. No, mites tää? Näin. Maalaistalo. Katson, että mun mielestä täällä ei ole kyllä enää eläimiä, mutta siellä on tollaset niin kuin esteet taikka varoitusnauhat laitettu tonne luultavasti siitä syystä, että täällä on tosi paljon peuroja. Varmaan sillä halutaan suojata, jos siellä kasvatetaan mansikoita tai jotakin muuta syötävää. Mennään tähän talon pihaan ja sen verran tuulee, että en tiedä kuuletteko mitään. Siinä on, onkohan tää neljäsiilan ovi tai vanhan navetan ovi. Siinä on traktori. Tuolla kun mennään eteenpäin, niin tuolla näkyy toinenkin traktori. Nyt jos ei tule kukaan tähän pihaan, niin mä kehtaan höpöttää vielä. Niin mä näytän, että täällä on tämmöinen vanhanaikainen vanha bensamittari. Täällä varmaan traktoreita. Voi olla, että nämä on vieläkin käytössä. Siellä tankataan varmaan traktoriin bensaa. Siellä on vanha navetta. Enää ei ole lehmiä. Mutta vielä muutama vuosi sitten tuolla järven rannassa oli myöskin lehmiä. Ja lehmäthän on siitä mukavia eläimiä ja hyödyllisiä eläimiä, mutta kun ne laiduntaa tällä pellolla, niin ei ole ekologisesti kauhean hyvä. Tääkin on ihan puhdas järvi, mutta kun tässä järven rannalla on vuosikausia laiduntanut lehmiä, niin se on semmoisia mineraaleja, se on rikastuttanut vettä sillä tavalla, että siellä näette ehkä on kasvillisuutta jonkun verran tuolla rannassa. Ja se ei ole kauhean hyvä asia, että järvet rehevöityy. Nykyään tällaiset pienet maatilat on lopettaneet lehmien pidon ja ne, missä sitten on oikein paljon lehmiä, niin ne on oikeastaan ainoat elossa olevat maatilat, eli sellaiset suurnavetat, missä sitten teknologian avulla lehmät lypsetään ja pidetään maito puhtaana ja tuotetaan maitoa. Eli Suomessa se on tosi kallista pitää
pientilallisena lehmiä, koska siinä on paljon, paljon sellaisia standardeja. Euroopan unionin tuet jonkun verran auttoivat tuossa joku aika sitten. Ja varmaan vieläkin pieniä maatiloja pysymään hengissä, mutta aika monet niistä ovat joutuneet lopettamaan ja luovuttamaan. Katsokaa, tässä on puu, joka ei näytä kovin energiseltä. Se on vähän sen näköinen, että sillä ei ole elinikää kauheasti. Se taitaa olla kataja. Näyttää katajalta, mutta se on vähän, se on sen verran huonossa kunnossa, että en ole ihan varma. Joko huonosti voiva joku havupuu tai sitten kataja. Tällainen pieni läntinessä maassa, missä on paljon, paljon kukkia. Ja nyt jos mun pitäisi tunnistaa nämä, niin katsotaan, kuinka monta sä tunnistat. Tämä pieni punainen kukka on apila. Katsokaa, siellä on mehiläinen työssä. Saisinko vähän lähemmäksi tätä koiranputkea ja keltaista kukkaa. Mä en tunne, en tiedä sen nimeä. Ja tässä on koivu. Tämä on, no nyt en tiedä onko se puhekieltä tai murretta, mutta kun nämä oksat ja nämä, täällä on siemeniä sisällä, niin kun nämä roikkuu alaspäin, niin puhutaan, että se on riippakoivu. Ja tiedän, että on kahden tyyppisiä koivuja, on hieskoivu ja sitten on rauduskoivu. Tuolla takana on tollainen puu, jossa on valtavasti käpyjä. Se on kuusi, mutta se näyttää vähän erikoiselta kuuselta. Ei ole joulukuusi ainakaan. Koivupuu on kova puu. Tuossa on ihanat kaarnat. Niillä olisi hyvä lämmittää takkaa. Mutta annetaan luonnon pysyä rauhassa täällä ja ei oteta mitään, mitä kuuluu luontoon. Paitsi ehkä näitä, tuossa on muuten juuria. Tääkään ei voi kovin hyvin tää puu. Tätä on varmaan jouduttu vähän pätkimään, että se ei kasva tielle. Tuolla on yksi perhonen. Se on vähän tuollainen ruskean värinen. Käpyjä. Käpyjä me voitaisiin ottaa täältä mukaan, jos haluttaisiin. Siellä on kuusipuu on tiputtanut käpyjä ja varmasti oravalla olisi paljon tekemistä, jos se. Tällä tien muistan, että tästä mä olen lapsena lähtenyt isän ja äidin ja mummon ja papan kanssa usein marjametsään. No niin, jatketaan matkaa. Ja heinäpelto on tuossa oikealla. Siellä takana näkyy metsää ja nyt voidaan nähdä, että tuolla kauempana on tehty heinää. Siellä maanviljelijä korjaa tai tekee heinää. Nykyään se tehdään koneellisesti, mutta näytä, että sieltä näkyy, siellä menee joki. Me ollaan joskus soudettu veneellä tämän sillan ali ja tuosta ehkä me käydään katsomassa. Toi on mesi, onko toi angervo? Mesiangervo, tuollainen valkoinen kukka tuolla tai tuollainen töyhtö. Ja siellä on ohdakkeen kukkia. Aurinkokin sieltä pilkottaa tuolta puiden välistä.
Tässä on komeat ohdakkeet. Nämä tarttuu vaatteisiin kiinni, jos sulla on ohdake vaatteen lähellä. Nyt tuolta löytyy taas yksi kukka, jota ei ollut aikaisemmin. Eli tässä on lupiini. Se on lupiinin kukka. Tuolla näkyy suvanto. Tämä on tosi kiva suvanto. Mun äidin eno. Heillä oli mökki aikaisemmin tuolla. Nyt en tiedä, kuka siellä pitää mökkiä. Ja me oltiin joskus kylässä heillä ja sitten heillä oli sauna ja me kävimme tässä suvannossa uimassa. Joki menee tuonne isoon järveen, jonka rannalla meidän mökki on. Mutta tässä vieläkin menee rappuset tuonne rantaan. Näkyyköhän ne? Ehkä vähän näkyy. Tää on syvä. Siellä on, jos menee uimaan tuosta rannasta, niin jalat eivät yletä pohjaan. Eli se on syvä ja se vesikin on aika viileä. Siellä tässä järvessä ja varmaan tuossa suvannossa myös on lähteitä, joka pitää sen veden puhtaana ja myös aika kylmänä. Ja tosiaan, jos tuonne suvantoon menee uimaan, niin jalat eivät yletä sinne pohjaan, vaan sun täytyy osata uida tai ainakin olla tosi varovainen siinä, että ei sitten uppoa veden alle. Tiedätkö, mikä tämä valkoinen kukka on? Täällä järven ympärillä on tosi paljon näitä. Se on päivän kakkara. Päivän kakkarakukka. Ja katsotaan, onko täällä. Tuolla on pari kantoa. Tässä on kaksi kantoa. Ja siellä on kauniita kukkia ja tällainen vanhanaikainen puuaita. Nyt mä luulen, että mä pikkuhiljaa lopetan päiväkävelyn teidän kanssa ja mä menen seuraavaksi varmasti uimaan. Täällä on tosi hikistä tällä hetkellä, mutta nyt katsokaa, tässä on tällainen iso lehti. Tiedätkö, minkä puun lehti tämä on? Siinä on vaahtera puu. Ja sitten tässä on toinen aika tavallinen puu. Tähän tulee punaiset marjat syksyllä. Se on pihlaja. Tuolta lähtee polku. En ole koskaan käynyt siellä. Se on ehkä tuon talon polku. Mä olen kävellyt järven ympäri. Olen ollut reissussa ehkä noin tunnin ja nyt olen menossa aika lähellä jo.